Ja monella tapaa musta tuntuu, että Japani on se niin kuin tulevaisuuden maa 80-luvulla. Mm. Okei. Mikä on vähän vaikea selittää, mutta semmoinen vähän retrofiilis oli Ah. tosi monesti. Joo, tervetuloa tähän podcastiin tänään. No, kerrotko sä vähän itsestäsi, että kuka sä olet ja mitä sä teet elämässä tai internetissä tai jossain? Joo, moi vaan kaikille. Mä oon Aleksi ja mä pidän Helppoa Suomea podcastia. Helppoa Suomea Learn Finnish Through Comprehensible Inputs nimellä. Vähän reilun vuoden oon nyt joka viikko tehnyt jakson siihen. Ja Mä kuulin, että sä opiskelet myös japania ja se oli hauska kuulla, koska mä itsekin olen opiskellut japania suht paljon. Viime aikoina en ole kovin paljon opiskellut, mutta välillä mä katson jotain videoita japanin kielellä ja välillä mä menen häiritsemään turisteja ja harjoittelen heidän kanssa. Mutta niin, voisitko sä kertoa vähän, että miten sä innostuit Japanista ja japanin kielen opiskelusta? joo, musta tuntuu, että aina japanilaiset kysyy multa, että no minkä takia sä aloitit opiskelemaan japania. Ja sit kun mulla ei ole semmoista yhtä vastausta siihen, että se johtuu siitä, että mä kiinnostuin animesta tai jostain Japanin historiasta tai jotain tämmöistä näin, niin sitten se on vaikea vastata siihen varsinkin japaniksi. Mm. Mutta ensimmäisen kerran aloitin muistaakseni opiskelemaan japania joskus yli 15 vuotta sitten. Et, mä olin kiinnostunut jo lapsena ja aasialaisista kulttuureista, Kiinasta ja Japanista varsinkin, ja niiden historiasta. Ja sitten mä harrastin kamppailulla nuorena, ja Mm. sitä kautta sitten totta kai tulee paljon myös niin kuin japanilaisia vaikutteita. Japanilaiset kamppailulajit on hirveän isoja Suomessa, tärkeitä Joo. kamppailulajeja. Ja sen takia sitten vielä enemmän kiinnostui japanilaisesta kulttuurista. Ja sitten aina on kiinnostunut kielten opiskelusta, niin jossain vaiheessa sitten ajattelin, että no mitäs jos mä yrittäisin opiskella japanin kieltä. Mutta ikävä kyllä mä en silloin osannut opiskella kieliä, jotenka siitä ei tullut yhtään mitään. Hyvin vähän opin ihan semmoisia perusjuttuja, mutta sitten myöhemmin palasin siihen japanin opiskeluun ja nyt viimeiset noin 4 vuotta on aktiivisesti opiskellut japania ja nyt on sitten semmoisella hyvällä keskitasolla, ehkä ylemmällä, en ehkä ylemmällä keskitasolla, jossain siinä alemman ja ylemmän välissä. Niin, että pystytkö sä käymään niin kuin jonkinlaisia pidempiä keskusteluja japanin kielellä? Tosi paljon riippuu aiheesta, Joo. että Japanissa semmoinen rajoittava tekijä olevan sanasto. Joo. Eli usein jos mennään niin kuin vaikeampaan aiheeseen tai semmoiseen aiheeseen, mistä mä en ole opiskellut sanastoa, niin sitten se rajoittaa vielä enemmän se, että ei osaa tiettyjä sanoja. Ja sitten siitä keskustelusta kaiken kaikkiaan tulee paljon hankalampaa. Joo. Mutta niin kuin ihan tämmöisistä normaaleista asioista pystyn kyllä keskustelemaan. Ja sitten tarvittaessa niin kuin vähän sanoja hakien pystyy keskustelemaan erinäisistä aihealueista myös. Joo. Mulle tulee tuosta mieleen, että kieli on sellainen asia, mitä me niin kuin, tavallaan luodaan yhdessä ulkomaalaisen kanssa. Jos me jutellaan japanilaisen kanssa, niin he varmaan yleensä ymmärtää, että me ei olla vielä niin kuin huipputasolla ja sitten me puhuu vähän hitaammin ja niin kuin yrittää selittää vähän, ainakin jos heillä on vähänkin kokemusta niin kuin tämmöisestä kansainvälisestä kanssakäymisestä, niin he välttelee ehkä niin kuin harvinaisia ilmauksia. Ja silloin kun mä tajusin tämän, niin se ehkä teki vieraan kielen puhumisesta vähän vähemmän
pelottavaa. Onko sulle tämmöinen kokemus vai? Joo, japanilaisethan on tosi kilttejä. Se tosi hyvin ottaa vastaan Japanin opiskelijat, että niin kuin ymmärtävät tosi hyvin sitä, että japani on vaikea kieli tosi monen maalaisille ihmisille ja että sitä ei opita pian, vaan se on tosi pitkä matka. Et ihan sillä perustasollakin, mitä silloin joskus 15 vuotta sitten saavutti, niin sillä kun kävi sitten Japanissa vähän myöhemmin, niin pystyi sitten ihan semmoisia lyhyitä, tosi pätkittäisiä keskusteluja käymään, mutta silti japanilaiset oli tosi niin kuin, ystävällisiä ja innostuneita siitä, että joku hullu yrittää heidän kieltään opiskella. Vähän samaan tapaan kuin monet suomalaiset ehkä yllättyy siitä. Se osoittaa, että me kunnioitetaan heidän kulttuuria. Kyllä. Mä uskon, että monet ihmiset ajattelee sillä tavalla. No. Niin sä oot käynyt Japanissa myös. Mä en itse ole käynyt siellä. Ootko sä käynyt siellä monta kertaa vai? No en ikävä kyllä. Mäkään en ole käynyt kuin kerran. Me mun puolison kanssa matkattiin siellä semmoiset 2,5–3 viikkoa muistaakseni. Eli niin kuin suhteellisen vähän, koska on paljon semmoisia Japanin opiskelijoita ja Japanista kiinnostuneita ihmisiä, jotka käy todella paljon ja on matkannut todella paljon ja monet opiskelijat jopa päätyy asumaan Japanissa. Ja se on tavallaan itseä sitten harmittanut, että varsinkin sen jälkeen, kun mä oon oppinut sitä kieltä vähän paremmin tai että nyt kun mä niin kun oikeasti pystyn käymään keskustelun, niin sitten mä en ole vielä päässyt Japaniin asti. Se on jonkinlaisissa suunnitelmissa ainakin, että toivottavasti lähitulevaisuudessa pääsisi matkaamaan sinne. Niin. Oliko se niin, että teillä ei ole vielä lapsia, niin se matka kyllä, on, se on vähän helpompaa, vielä, joo. Niin, vielä vähän. Joo, koiralle pitää löytää hoitaja, niin, se mutta se vaikeuttaa vielä vähän, mutta on varmasti helpompaa kuin pienen lapsen kanssa matkaaminen kyllä. Niin, minkälaista siellä Japanissa oli? Minkälainen matka teillä oli? Sä olit siellä sun puolison kanssa vai? Joo, kyllä. Ihan tavallinen turistimatka, että Tokiosta Hiroshimaan, Hiroshimasta itse asiassa Okinavalle. Aha, okay. Ja sitten Okinavalta vielä takaisin Tokioon. Mutta kuitenkin niin kuin, tavallaan tyypillinen tämmöinen turistimatka, että ei övytty missään kovin pitkiä aikoja ja mulla ei silloin vielä ollut tuttuja Japanissa, niin ei sitten päässyt esimerkiksi kenenkään kotiin vierailemaan tai mitään semmoista mielenkiintoista. Joo. Mitkä asiat yllätti sua Japanissa? Mun on aika hankala keksiä yleensä mitään kulttuurishokkeja. Niin kuin tosi moniin asioihin osaa varautua, jos niin kuin ottaa selvää etukäteen. Et mun mielestä yleensä ne käänteiset kulttuurishokit on sitten niin kuin pahempia. Eli se, että kun palaa Suomeen ja sitten siellä ei olekaan semmoista kuin Japanissa tai mistä maasta sen tuutkaan. Niin. Että sä palaat sun omaan kulttuuriin ja jotenkin oletat, että siellä on helppoa ja tuttua ja sitten kun se ei olekaan ihan semmoista, niin se on mun mielestä usein pahempi shokki. Mutta ehkä mua yllätti se, että musta tuntuu, että monessa niin kuin länsimaisessa kulttuurissa me niin kuin mietitään Japania semmoisena tulevaisuuden maana ja me ollaan pidetty tämmöistä ajatusta yllä jo ehkä noin 40 vuotta. Ja monella tapaa musta tuntuu, että Japani on se niin kuin tulevaisuuden maa 80-luvulla. Okay. Vähän vaikea selittää, mutta semmoinen vähän retrofiilis oli tosi monesti
Siis Japanissahan käytetään niin kuin tosiaan, vaikka tyypillinen esimerkki on faksia, eli niin kuin ei välttämättä ole kovin edistynyttä vaikka suomalaiseen teknologiaan verrattuna monessa paikkaa. Miten esimerkiksi kun Suomessa niin kun automaatio on edistynyt, vaikka asiakaspalvelijoita on paljon korvattu, on itsepalvelukassoja ja niin kuin monessa paikkaa ei ole ihmisiä töissä enää. Ja sitten Japanissa kuitenkin paljon tehdään erilaisia asioita ihan ihmisvoimin. Ja Japanissa monet iäkkäät ihmiset, selkeästi niin kuin eläkeikäiset, tekee vielä töitä, mikä on ihan mielenkiintoista. Ja mä en oikeastaan tiedä, johtuuko se siitä, että he haluaa tehdä töitä, vaan että he joutuu tekemään töitä. Eli ei rahat riitä, ehkä vähän molempia, en tiedä. Joo, niin on siellä sitten tosi edistynyttä teknologiaa myös, niin kuin varmasti tiedät, mutta joo, mielenkiintoinen, mutta niin kuin, mielenkiintoinen havainto. No niin, ehkä just tämmöiset siis, niin kuin neonkyltit, Akihabara-tyyppinen semmoinen, mikä oli niin kuin hyvin futuristista silloin 30-40 vuotta sitten, niin se on edelleen siellä olemassa. Eli se, mikä me koettiin silloin futuristiseksi, niin on siellä edelleen todellisuutta, mikä niin kuin näyttää sitten semmoiselta retrofuturismilta, jos semmoista sanaa voi käyttää, mikä on mielenkiintoisen näköistä monella tapaa. Ootko sä pelannut japanilaisia videopelejä tai katsotko sä niin kuin japanilaisia TV-sarjoja vai? Niin, videopelejä mä en ole ihan kauheasti pelannut lapsuuden jälkeen, tai mä yritän välttää sitä, että mä en lankea pelaamaan, koska se vie niin paljon aikaa, jos sille polulle lähtee. Ja jonkin verran mä oon animea katsonut varsinkin ihan sen takia, että siis oppisi kieltä. Että on yrittänyt etsiä semmoisia hyviä animesarjoja, mitä pystyisi sitten katsomaan tosi paljon, että kun oppisi sitä kautta japania. Mutta nyt viime aikoina mä en ole kyllä sitäkään ihan kauheasti tehnyt. Vaikka on tosi paljon tosi mielenkiintoisia sarjoja myös tullut. Niin. Onko japani sun mielestä vaikea kieli? Mä omassa podcastissa olen miettinyt sitä, että onko suomi vaikea kieli. Ja mun mielestä se on aina suhteellista. Eli se riippuu siitä, kuka sinä olet. Jos sä oot virolainen, eli sä puhut suomen sukulaiskieltä, niin silloin se ei varmastikaan ole samalla tavalla vaikeaa kuin jos sä puhut jotain eurooppalaista kieltä tai vaikka sitten japania äidinkielenäs. Eli mulle japani on vaikea kieli. Se on niin erilainen kieli kuin ne kielet, mitä mä jo osaan hyvin. Ja tietysti erilainen kuin mun äidinkieli. Mutta siinä on paljon helppoja asioita ja siinä on joitain vaikeita asioita, niin kuin kaikissa kielissä on. Niin. Eli niin kuin, se on vähän semmoista vaihtokauppaa mun mielestä. Samalla tavalla kuin mun mielestä niin kuin Suomessa on helppoja asioita ja vaikeita asioita. Onko sun mielestä japania vaikea ääntää? Toi on hyvä esimerkki. Mun mielestä yleensä ei ole vaikeaa ääntää. Eli Japanissa on niin kuin aika rajattu määrä erilaisia äänteitä ja ne on kaikki mulle jossain määrin tuttuja eri kielistä ja niin kuin usein jopa suomesta. Eli esimerkiksi Japanissa on tuplakonsonantit, jotka on vaikka vaikeita noille englantia puhuville. Eli vaikka siis 2 samaa konsonanttia, joka sitten lausutaan taukona. Eli vaikka se, että Suomessa on sana pakko, joka on eri sana kuin pako. Ja japanilainen ymmärtää sen helposti, mutta se voi olla vaikea monille esimerkiksi englantia äidinkielenään puhuville. Mutta sitten Japanissa tämmöiset tuplakonsonantit on
mulle tosi helppo asia. Eli niitä Joo. tuttuja äänteitä on tosi paljon. Mutta Joo. sitten taas siinä on myös omat vaikeutensa, niin kuin vaikka tämä, miksikä sitä kutsutaan. No, japani ei ole tooninen kieli, eli siinä ei tarvitse miettiä sitä, että mihin suuntaan se äänenpaino siinä sanan sisällä menee, mutta siinä on oma melodia kuitenkin, jolloin sitten eri tavalla lausuttu sana saattaa tarkoittaa eri asiaa. Mutta japanilaiset on hirveän hyviä ymmärtämään eri sanat kontekstin avulla, eli sen lauseen avulla. Ja ei haittaa, vaikka lausuu jonkun sanan vähän väärin, ja silti sen ymmärtää ihan varmasti. Joo. Niin kaikki ei varmaan tiedä, että vaikka japanilaiset käyttää jonkin verran kiinalaisia merkkejä, niin nämä kaksi kieltä, Japani ja Kiina, ei ole kuitenkaan sukua keskenään. Kyllä. Joo, ja se on aika kiva, että nykyään teknologia myös auttaa meitä. Ehkä vähän vaikea kuvitella, että tuossa noin alkaisin opiskelemaan japania ilman niin kuin älypuhelimen appeja, jotka pystyy niin kuin lukemaan, jos mä en tiedä jotain merkkiä, niin sit se osaa lukea sen ja antaa niin kuin esimerkkilauseita ja kaikenlaista tietoa. Niin. Joo, ehdottomasti. Ja mä oon monesti mun podcastissa sanonut, että nyt on helpoin aika ikinä oppia uusi kieli. Oli se sitten japani tai suomi tai mikä tahansa kieli. Eli internetin avulla on niin paljon helpompaa löytää erilaista materiaalia, jopa helposti ymmärrettävää materiaalia, niin kuin nämä meidän podcastit, mitä ei ole vielä ollut niin kuin edes 10 vuotta sitten. Niin. Vaikka niin kuin kielen opiskeleminen on aina vaikea urakka tai iso urakka, iso työ, riippumatta siitä, kuinka samanlainen se on se kieli, mitä sä opiskelet. Näin ainakin musta tuntuu. Vaikka kuinka olisi opiskellut samankaltaisia kieliä aikaisemmin, niin silti se vaatii valtavan määrän työtä. Vaikka se ei olisikaan välttämättä vaikeaa sinänsä, samalla tavalla kuin, niin kuin vaikka matematiikka voi olla vaikeaa, että vaikka mä opiskelisin 1000 tuntia jotain vaikeita matemaattisia yhtälöitä, niin mä en ymmärtäisi välttämättä niitä ollenkaan. Mutta jos mä opiskelen 1000 tuntia japania, niin musta tulee aika paljon parempi japanissa. Niin, ihan hyvä vertaus, joo. No mä vähän olisin eri mieltä, että ehkä siis sillä tavalla, että jos valitsee niin kuin vääränlaista materiaalia, niin kyllä siitä voi ehkä kuitenkin tulla semmoista vähän taustamelua tai jos ei itse tee välillä muistiinpanoja. Mä sanoisin, että kielenopiskelu ei kuitenkaan niin kuin 1000 tuntia kielenopiskelua, se ei ole semmoinen automaattinen prosessi kuitenkaan. Että joitain periaatteita on hyvä kuitenkin noudattaa ja ehkä me voidaan jutella niistä periaatteista ja tekniikoista joku toinen kerta, jos sulle sopii. Joo, se kuulostaisi oikein hyvältä. Menkää ihmeessä katsomaan Aleksin helppoa suomea podcastia. Sanoinko mä sen nimen oikein? Kyllä se sillä löytyy, joo. Siinä on myös se lisänimi Learn Finnish Through Comprehensible Input. Löytyy Spotifysta ja YouTubesta ja kaikilta podcast-alustoilta kyllä. Joo, hienoa.